Etelä-Pohjanmaalta tullaan ja JIK on Jalasjärvi Ilmajoki Kurikka peruspalveluliikelaitoskuntayhtymä, joka tuottaa julkisen sektorin terveys- ja hoivapalveluja ja siellä Kurikan alueella nyt sitten sosiaalipalvelut parin vuoden ajan. Mä oon siellä Kurikan perhekeskuksessa töissä ja siellä kätilöterveydenhoitajana siellä äippäneuvolan puolella. Sieltä matalalla kynnyksellä me yritetään jo sitten näitä perheitä auttaa. Ihan vähän oli pakko tätä historiaakin tähän laittaa, eli ennen JIKkiä Kurikkana lähdettiin kehittämään sitä yhteisen työn tekemistä. Se lähti oikeastaan siitä, että siellä remontoitiin terveyskeskusta ja meidät laitettiin yhteen siipeen neuvolan väki ja sitten perheneuvolan väki, terveyskeskuspsykologia. Silloin oli puheterapeutti siinä vielä. Ja kyllästyttiin niihin ovensuukonsultaatioihin ja lähdettiin kehittämään, koulutettiin itseämme tiimityöhön. Ja sillä lailla saatiin jo silloin nämä erityistyöntekijöiden, perheneuvolan ja psykologien osaamisen hyödyntäminen niihin perheisiin jo hyvin, vaikka sieltä jo äitiysneuvola-ajalta. Sitten tuli JIK ja Kaste-hankkeessa oltiin mukana ja sen avulla saatiin työntekijäresurssia siihen, että saatiin sitten tämä perhekeskusmalli laajennettua Jalasjärvelle ja Ilmajoelle. Ja siinä vaiheessa meillä oli Kurikassa ollut perheohjaajat siellä perhekeskuksessa tai neuvolan perheohjaajiksi, niitä siinä vaiheessa vielä kutsuttiin. Ja siinä vaiheessa sitten JIKin aikana me saatiin joka kuntaan perheohjaajia ja perhetyöntekijöitä myöskin tälle ehkäisevälle puolelle. Eli se lähti siitä, että kehitettiin niin sanotusti siellä talon sisällä ja koko ajan oli vahvasti mielessä sitten nämä sosiaalipalvelut, varhaiskasvatus ja muut toimijat. Mutta nyt sitten ehkä vähän myöhemmin pikkuhiljaa on päästy sitten tekemään heidän kanssaan sitä yhteistyötä ja kehittämään sitä. Meillä toimii JIKissä tai perheet on mukana kehittämässä palveluja. Meillä on lapsiperheiden kehittäjä, neuvostokohan se nimi oli. Siellä on myös isiä mukana. Ja sosiaalipalvelujen käyttäjäneuvosto se on. Ja tämä sosiaalipalvelujen käyttäjäneuvosto on aloittamassa nyt vielä tämän vuoden puolella. Sieltä on tullut hyviä vinkkejä, hyviä kommentteja. Niitä on yritetty sitten heti miten saman tien ottaa sinne käytäntöön mukaan. Sitten kun on haaveita, meillä oli silloin joskus Kurikassa haaveina, että voi kun meillä olisi oma talo. Nyt meillä on jokaisessa kunnassa niin sanotusti oma talo. Eli toimijat on saman katon alla, se toki helpottaa silloin sitä yhteistä työtä. Tullaan tutuksi ihan jo siinä kahvipöydän ääressäkin. Tämän vuoden alusta me on oltu perhepalveluyksikkö ja meillä on perheiden palvelujohtaja. Ja siinä on nuo toimijat, joita meillä siellä on. Ja kaikki nämä periaatteessa toimii myöskin näissä meidän sisäisissä tiimeissä mukana ja ovat kehittämässä tätä työtä. No sit kun mennään varsinaisesti siihen yhteiseen työhön. Eli meidän motto on se, että asiakas ei soita yhtään turhaa puhelua tai asiakas ei ota yhtään turhaa yhteyttä. Oli se sitten ihan kuka tahansa, kehen hän ottaa yhteyttä. Kurikan kaupunki on sitoutunut siihen, että jokainen lasten ja nuorten ja perheiden kanssa työtä tekevä saa hupukoulutuksen, eli huoli puheeksi -koulutuksen. Sitä me on puskettu vauhdilla läpi, sitä on 1,5 vuotta nyt viety ja en osaa prosenttia sanoa, unohdin ne kysyä, mutta että aikamoisella vauhdilla me on saatu väki kouluttamaan, eli on sivistystoimista, varhaiskasvatuksesta, sosiaalipalveluista ja sitten me neuvolan väki tai terveyskeskuksen väki. Moduuli on tällä hetkellä, me on puhuttu tiimeistä, nyt meillä puhutaan moduulista, siitä hetken päästä lisää. SAP on ihan uusi, suunnittele, arvioi, palvele. SAP on
tehty vähän näiden moduulien tueksi ja avuksi, että jos moduulissa menee sormi suuhun, niin sit SAP voisi olla se, joka sitten tuo siihen niin kuin sellaista apua. Se ei ole kokoontunut vielä yhtä kertaa, että siitä mä en osaa sanoa sen enempää. Katsotaan, kuin se lähtee. Sitten meillä on konsultaatioita, eli erikoissairaanhoidon jalkautumista meille päin. Ja sopiva avoin päiväkoti. Mennään näihin nyt sitten vähän tarkemmin. Eli moduuli, eli entiset tiimit, toimii aluejaon perusteella. Aluejaot lähti siitä liikkeelle, että ihan alun perin, kun nämä olivat sen neuvola- ja perheneuvolan välisiä, niin lastenneuvolan terveydenhoitajilla on alueet jaettu ja sen mukaan sitten nämä tiimitkin muodostui. Eli äitiys, lastenneuvola, kouluterveydenhuolto, perheneuvola, sosiaalipalvelut, perhetyö, varhaiskasvatus, vammaispalvelu on paikalla. Kuraattori toivottiin sinne mukaan myös. Hän ainakin tässä vaiheessa katsoo, että hän tulee sitten kutsuttaessa. Asiakkaalta pyydetään lupa tai asiakas on paikalla. Nämä moduulit kokoontuu joka toinen viikko. Ja kuka tahansa sen huolen on vastaanottanut, kuka tahansa työntekijä sen huolen on huomannut, ottanut vanhemman kanssa puheeksi tai sit vanhempi sitä tuottanut, niin tuo sen asian. Liian pientä asiaa ei ole. Se voi olla se ihan vasta niin sanotusti vähän väsynyt äiti sen vauvan kanssa tai et pyritään lähtemään auttamaan silloin, kun ehkä jo ihan se väliintulo riittää. Moduulin, meidän perheiden palvelujohtajan isona haaveena on, että pystyttäisiin välttämään sitä päällekkäistä työtä, mutta myöskin varsinkin sitä, että ne asiakkaat ei joka kerta kerro sitä elämäntarinaansa alusta alkaen, hyödynnettä sitä olemassa olevaa tietoa. Eli esimerkiksi neuvolassa meillä on lainmukaiset laajat tarkastukset ja me siellä kerätään perheistä aika laajaa tietoa, varsinkin Kurikassa me terveydenhoitajat ollaan tällaisia keski-ikäisiä, eli emme olla enää lomilla nyt sentään vähän, mutta ei äitiyslomilla eikä muuta, eli meillä on siellä hyvin pysyvä henkilöstö, eli meillä on siellä monen vuoden tieto siitä perheestä. Ja esimerkiksi nyt edellisessä moduulissa sinne oli tullut sosiaalihuoltolain mukainen ilmoitus, jonka sosiaalityöntekijä toi siihen tiimiin. Ilmoituksesta selvisi, että siellä perheessä on kehitysvammainen lapsi, ja me päätettiin sitten siinä tiimissä, että sinne lähtee tämän sosiaalityöntekijän työpariksi kehitysvammapuolen työntekijä. Eli halutaan aina, että perheeseen lähtee joku, joka on sille perheelle tuttu ennestään. Ja me on tätä tuen tarpeen kartoitusmallia kehitelty niin, että me ei haluttaisi olla niin ongelmakeskeisiä, vaan lähdettäisiin niistä perheen vahvuuksista liikkeelle ja perheet sitten niiden perusteella pystyisi sitten ikään kuin itse ne tavoitteet itselleen asettamaan. Ja se sellainen positiivinen lähtökohta on aika usein auttanutkin, että nimenomaan on saattanut olla, että riittää se, että siellä on se työpari käynyt, perhe on jotenkin hoksannut, että hei, kyllä me näillä eväillä pärjätään, ja saattanut olla, että se semmoinen huoli on selkeästi sieltä jo sillä yhdellä kerralla, tai kaksi kertaa toi kartoituskäynti tehdään, niin jo niin kuin hälvenny. Päivähoito, tai siis varhaiskasvatus on siellä mukana, ja meillä muutenkin esimerkiksi varhaiskasvatuksen ja neuvolan nelivuotisneuvolassa käytetään hyödyksi niitä varhaiskasvatuksen huomioita. Ja eli perhe itse tuo sinne neuvolakäynnille mukaan siellä varhaiskasvatuksessa täytetyn kupongin, jonka he ovat siellä yhdessä täyttäneet, sitä hyödynnetään niillä tarkastuksilla, ja sitten terveydenhoitaja kommentoi tai laittaa omat merkintänsä siihen. Moduulin toiminta on tavoitteellista, eli kun siellä lähtee joku työpari, niin se asia tuodaan sitten taas sinne uudestaan, ja mitä ikinä siellä sitten päätetäänkin niitä toimenpiteitä, niin tässä moduulissa niitä sitten pyritään arvioimaan ja kehittämään. Me lähdetään yleensä aina niin päin, että me lähdetään sinne perheeseen
päin viemään sitä ja tekemään ne arviokäynnitkin siellä. No sitten on näitä konsultaatioita. Eli tuo Etelä-Pohjanmaan sairaanhoitopiirin nuorisopsykiatrian poliklinikka. Sieltä käydään Kurikassa joka toinen viikko. Ja siellä on kans aika laajasti se työryhmä tai porukka, joka siihen konsultaatioon osallistuu. Eli siellä on ensiksi aamusta noin 1,5–2 tunnin aika, jossa voi tehdä tällaisia nimettömiä konsultaatioita. Ja sen jälkeen sitten päivä jatkuu niin, että siellä on sitten noita ihan asiakastapaamisia. Ja niissä ei tietenkään toi koko revohka ole mukana, vaan siellä on sitten se, joka sen nuoren asioista hoitaa ja vastaa, niin ne on siellä mukana. Nämä on ollut tosi tykättyjä, niin olen ymmärtänyt, että myöskin nimenomaan tuolla sairaalan kannalta tulevat sinne paikan päälle. Ja samoin sitten toi sairaanhoitopiirin Kurikan psykiatrian poliklinikka, niin eli aikuispsykiatrian puoli, niin siellä on 4 kertaa vuodessa on tällaiset konsultaatiot. Näissä ei ole ollut asiakkaita ainakaan vielä mukana, että ne on enemmän tällaisia konsultaatioita ja asiakkaan lupa toki niissä on pyydetty. Sitten oli vaihtunut nimi siinä vaiheessa, kun mä tätä mietin, niin on Kunto. En tiedä, mistä Kunto tulee, mutta se on joka tapauksessa niin kuin koulun ja oikeastaan meidän niin kuin perhekeskuksen välinen tällainen foorumi. Se tuli koulun toiveesta ja se on myös tällainen konsultaatio. Mahdollisuus yleensä niin päin, että koululla on noussut jotain asioita esiin. Aika usein ne kohdistuu sinne perheneuvolan puolelle, että saavat vinkkejä, mutta että ehkä enemmänkin niin päin, että koululle voidaan antaa sitten jotain kättä pidempää. Ja tiedän, että meiltä on sitten perheneuvolasta näiden perusteella lähdetty sitten sinne kouluun myöskin katsomaan. Sopevaa pitää aina mainostaa, eli sosiaalipalvelut, perhekeskus, varhaiskasvatus. Meillä yksi ryhmä, perhepäiväkoti, ryhmis vapautui ja jäi semmoinen omakotitalotyyppinen rakennus tyhjäksi. Ja siellä on aloitettu tällainen avoin päiväkoti, johon me kaikki yritetään jalkautua. Me käydään jostain paikasta aina käy viikoittain niissä sellaisissa avoimissa ryhmissä. Et esimerkiksi voi nyt sitten olla, että minä äitiysneuvolan työntekijänä menen sinne ryhmään ja multa voi sitten tenttailla ja kysellä asioita, mitä on. Ja on sieltä sosiaalipalveluista ihan joka puolelta. Mutta minä olen myöskin sinne aika paljon meidän niin sanottuja neuvolan omia ryhmätoimintoja siirretty, koska ne on selkeästi ollut jotenkin, niin kuin sitten, niihin on ollut helpompi tulla. Se on ollut tosi tykättyä, sitä pyöritetään, se on joka vuosi siellä budjeteissa, että käykö punakynä vai ei, mutta että siellä on valtavan suuret kävijämäärät, vaikka ollaankin pieni maalaiskaupunki, niin ei niitä verkostoja välttämättä tuolla maallakaan enää niin paljon ole luonnostaan, ja siellä ne saa vertaistukea parhaimmillaan. Muutaman nostin, että mikä tämän tällaisen yhteisen työn tekemisen on mahdollistanut. Ja yksi sellainen iso juttu mun mielestä on se, että nämä on ollut kaikki hankkeita. Meillä on tälläkin hetkellä vielä Palmikko-hanke menossa. Ja tällä hankkeella on ollut ohjausryhmä, joka on ollut, siellä on ollut ne edustajat, esimiehiä kaikilta eri sektoreilta, jolloin se tieto ja se yhteinen tahto on siellä koko kaupungissa. Et vaikka ollaan eri organisaatioissa, että on jikkiläisiä ja on kaupunkilaisia, kaupunki on antanut siitä iso kiitos meidän kaupungin päättäjille, niin on antanut näihin hankkeisiin rahan. Ja nyt on tehty päätös, että vaikka tämän vuoden loppuun tämä
palmikkohankin loppuu, niin jossain muodossa, se ei ole varmaan ohjausryhmän nimellä sitten enää, mutta tämä esimiesfoorumi jatkuu. Eli sitä kautta se tiedon kulku siellä esimiestasolla ja se yhteisen työn tekeminen mahdollistuu. Sitten me ollaan muuten vaan vissiin vähän hölmöjä, että me innostutaan kaikesta, mitä meille ehdotetaan ja innostutaan sellaisestakin ja tehdään ja sitten vasta huomataan sanoa sinne ylöspäin, että me on päätetty kehittää tämmöistä. Kiitos.